Tässä opetustuokiossa käydään läpi oman idean kehittämistä. Millaisia ominaisuuksia tai osaamista idean kehittäminen vaatii ja miten sitä ideaa voi käytännössä kehittää eteenpäin ja mikä on arvolupaus. Lähdetään liikenteeseen siitä, että pohditaan hivenen, että mitä se idean kehittäminen vaatii sinulta. Kohta mä käyn läpi aika paljon erilaisia ominaisuuksia tai osaamista, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikkien tarvitsisi osata kaikkea. Tai että sulla pitäisi olla kaikkia niitä ominaisuuksia, jotta liiketoimintaa voi tehdä tai omaa ideaa voi kehittää eteenpäin. On tosi hyvä, jos ainakin osa ominaisuuksista niin sanotusti osuu kohdalle. Joitakin ominaisuuksia osaamista voi kehittää ja jossakin kannattaa pyytää sitten vaikka apua sukulaisilta, perheenjäseniltä, yrityskumppaneilta tai ammattilaisilta. Idean kehittäminen vaatii monennäköistä ominaisuutta ja osaamista. Pitkäjänteisyyttä, yleensä valmista ei tule heti. Mielikuvitusta ja uskallusta kokeilla ja myös kohdata sitä epäonnistumista, koska kokeilun ideana ei ole aina onnistua, vaan kokeilu tuottaa tietoa siitä, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja vähintään yhtä tärkeää kuin tietää, mikä toimii, on se, että tietää, mikä ei toimi. Eli tietyssä mielessä voisi sanoa, että se idean kehittäminen vaatii aikamoista visionäärisyyttä. Eli uskotaan johonkin, mistä ei olla ihan varmoja, että miten se toimii tai saadaanko se toimimaan. Ja sitten tosiaan sitä pitkäjänteisyyttä, että selvitetään asia ja mahdollisesti laitetaan asia toimimaan. Tiedonhakutaitoa, eli kukaan ei tiedä kaikkea etukäteen eikä voi tietääkään aina, että mitä tarvitsee tietää tulevaisuudessa. Mutta sieltä kykenee hakemaan tietoa, on kiinnostunut hakemaan tietoa. Kyky hylätä toimimattomat ideat. Eli tämä on tämmöinen niin kuin kill your darlings moment. Se ei ole helppoa, eli me saatetaan aika herkästi ihastua niihin omiin ideoihin. Me ollaan kehitetty jotakin ideaa jo pitkään, mutta voi olla, että se ei silti toimi, jolloin siitä pitäisi vaan kyetä irrottautumaan ja todeta, että ei muuta kuin uutta kohden. Epävarmuuden sietokykyä. Eli yrittämisessä ja idean kehittämisessä niin me ei voida ikinä olla varmoja, että se meidän idea, meidän liikeidea, meidän tuotepalvelu toimii tai että meidän yritys toimii. Ja silti meidän pitäisi jaksaa innostua siitä toiminnasta kerta toisensa jälkeen, sietää niitä epäonnistumisia, mitä tulee. Aina tulee pienempiä tai isompia epäonnistumisia. Tai voisiko sanoa semmoisia niin kuin tuntemuksia ainakin siitä, että kaikki ei mennyt niin kuin ajattelin. Ja sitten kuitenkin pitäisi kyetä siihen, että vaikka niitä huonojakin päiviä tulee ehkä, en sano epäonnistumisia, mutta semmoisia niin kuin, niitä huonoja päiviä, huonoja hetkiä, tilanteita, missä kaikki ei mene niin kuin olisi toivonut, niin pitäisi kuitenkin olla ottamatta liikaa itsensä, että se et ole välttämättä sinä, joka on mokannut, toki joskus mekin voimme mokata, vaan se, että aina ei vaan mene nappia. Me ei voida tietää etukäteen. Eli se, että jos joku ei tykkää meidän ideasta, ei tarkoita, että hän ei tykkäisi meistä. Eli jotenkuten pitäisi vähän sietää sitä, että maailma on toisinaan eri mieltä meidän kanssa, mutta se ei tarkoita, että maailma vihoisi meitä. Eli pitää osata vähän kuunnella toisia, ottaa sitä palautetta vastaan, mutta myös suodattaa sitä, että jos yksi ei tykkää teidän ideasta, mutta 50 ihmistä tykkää, niin se on todennäköisesti tosi hyvä idea. Ja vastaavasti, vaikka me itse tykättäisiin, meidän äitikin tykkäisi meidän ideasta, mutta jos meidän kohderyhmä ei ole riittävän kiinnostunut siitä, niin se ei vaan auta. Silloin se idea kannattaa hylätä. Eli pitkäjänteisesti eteenpäin. Aina tulee niitä esteitä sillä vastaan ja ne pitäisi jaksaa vain rämpiä yli ja mennä eteenpäin. Ja olla joku visio siitä, että mitä kohden ollaan menossa, vaikka valmista ei vielä oiskaan. Ne on ehkä ne tärkeimmät siinä idean kehittämisessä. No, millainen se kehittäminen sitten on? Osalla teistä on varmaan ollut joku idea, kun on aloittanut tämän kokonaisuuden suorittamista, yrittääkseni Lappiin kokonaisuutta, on ollut joku ajatus, että mitä haluaisi tehdä, tai on jo vaikka yritystoimintaa valmiiksi. Ja voi olla, että just sulla esimerkiksi on joku ehkä sellainen idean poikainen, mutta et ole varma, mitä sen kanssa tekisi. Niin silloin näissä kaikissa tilanteissa usein ollaan siinä, että sitä ideaa kannattaa ja pitää kehittää vähän eteenpäin. Kehittäminen on iteratiivinen prosessi, eli se tarkoittaa, että se ei ole kerrasta valmis, tai että me mentäisiin koko ajan vaan suoraan eteenpäin. Sen sijaan meillä on erilaisia vaiheita siinä kehittämisessä, ja esimerkiksi eri vaiheissa on erilaisia ja eri määrä ideoita. Mun mielestä hyvä lähtötilanne on se, että niitä ideoita on paljon ja erilaisia. Niitä voi olla vaikka satoja niitä ideoita. Ne on keskenään pikkasen erilaisia, osa voi olla hyvinkin erilaisia, osa on vähän samankaltaisempia, osa tosi paljon hullumpia ja osa tosi paljon tavanomaisempia, mutta niitä on paljon. Niitä lähdetään sitten vähän miettimään, että mikä näistä olisi hyvä ja mitä jätetään pois ja kehitetään ehkä sitä ideaa vähän eteenpäin, mietitään kelle sitä kohdennettaisiin ja pudotetaan ehkä isokin osa niistä ideoista pois.
Jäljelle jää vähän pienempi määrä idea, vaikka semmoinen kymmenkunta. Ja niitä kehitetään sitten vähän eteenpäin. Ehkä yhdistellään jotakin niistä ideoista. Jopa pikkasen ehkä testaillaan niiden käyttäjienkin kanssa, haetaan palautetta, jututetaan ihmisiä, jopa asiantuntijoita niistä ideoista, että miten he näkee, onko se mahdollista. Selvitellään vähän niitä markkinoita ja muuta. Ja niistäkin ideoista vielä suurin osa hylätään tai jätetään jopa odottamaan parempaa aikaa. Ja yleensä lopussa on ehkä niin sanottu yksi idea siellä jäljellä, jota sitten lähdetään ihan tosissaan viemään sinne maaliin asti, eli markkinoille asti. Ja se, että tämä on iteratiivinen prosessi, niin tarkoittaa, että joka vaiheessa meillä ehkä pyörii vähän niitä samoja prosesseja, kehitetään eteenpäin, hylätään jotakin ideoita, mutta myös se, että välillä me mennäänkin taaksepäin. Se ei ole aina vaan suoraan eteenpäin, vaan välillä otetaan askel taakse ja se ei ole missään nimessä epäonnistuminen, kuuluu homman luonteeseen ja se kannattaa myös välillä uskaltaa tehdä. Että toisinaan kannattaa mennä askel taakse sen sijaan, että menee askeleen eteenpäin väkisin ja tulee sitten rytinällä takaisin alas. Eli niitä kehiä kiertää siellä useamman kerran ja se ei ole pelkästään suunta eteenpäin koko ajan. Mainitsin jo tuossa äsken myös se, että niitä ideoita on siellä paljon. Ja siinä vaiheessa, kun meillä on paljon ideoita, kymmeniä ideoita, niin niiden ei tarvitse olla vielä kauhean jalostettuja ideoita. Niiden ei tarvitse olla siinä tasolla, että me voidaan viedä ne markkinoille. Ne voi olla semmoisia tikkuukkoja tai kevyitä heittoja, että no, mitäpä jos kissakahvila tai joku tämmöinen maskotti tuonne talvimatkailuun, että olisiko tämä hyvä juttu. Sitten kun me kehitetään niitä eteenpäin, niin niistä tulee vähän konkreettisempia. Tehdään jo vähän selvitystä, hylätään osa ajatuksista, että no ehkä se kissa ei olekaan hyvä talvimaskotti tänne Lappiin, että ehkä se ei ole niin sopiva eikä viihdy tuolla ulkonakaan niin hyvin ja näin poispäin. Eli me viedään sitä ideaa eteenpäin, sieltä jää paljon niitä tikkuukkoja matkan varrelle, tehdään jo konkreettisempaa, vähän valmiimpaa ja niitäkin ideoita on vielä aika monta, joita on vähän viety eteenpäin, tutkailtu, löydettäisikö ne tälle hyvä kohderyhmä, mitä se kohderyhmä tästä ajattelee, tykkääkö se nyt tästä meidän tonttuhahmosta enemmän kuin tuosta kissahahmosta vai pitäisikö sen sittenkin olla poro tai lumiukkosen meidän hahmon. Ja sitten kun meillä on niitä ideoita ehkä se 1, 2, 3 enää jäljellä, niin ne on sitten semmoisia, että ne pystyy viemään sinne markkinoille ja niiden pitäisi olla jo aika valmiita. Eli sitten siellä on se joulupukki, jonka nutuväri on mietitty ja se palvelun sisältö ja kenen kanssa se ja missä se siellä on ja näin poispäin. Eli siinä vaiheessa kun ideoita on paljon, niin ne saa olla semmoisia vähän hullujakin, pitääkin olla. Valmiitkin ideat saa olla vähän hulluja. Se ei haittaa yhtään, mutta varsinkin siinä alkuvaiheessa niiden ei tarvitse olla vielä hirveän pitkälle mietittyjä. Mutta sitten kun kehitetään eteenpäin, niin toki ikään kuin se yhden idean syvyys ja laajuus pitäisi kasvaa koko ajan siinä matkan varrella. Ja sitten kun niitä ideoita kehitetään, niin pitää myös uskaltaa olla vähän ennakkoluuloton, jos näin sanoisin. Eli voi olla, että alussa on idea vaikka autosta ja kanasta ja kun me yhdistetään nämä, niin lopputuloksena voi olla vaikka lentokone. Joo, tämmöinen automatisoitu lentävä laite. Jes, ihan mahtavaa. Mutta voi olla, että siitä autosta ja kanasta tulee myös avaruusolio. Eli tavallaan se, että mitä me yhdistetään ja mihin me ikään kuin tulkitaan niitä meidän ideoita. Eli samasta lähtökohdasta voi tulla tosi monta vaihtoehtoista ideaa. Aina niiden erojen ei tarvitse olla hirveän isoja. Että onko se joulupukin nuttu nyt vihreä vai punainen, niin se voi olla merkittävä ero. Ne on käytännössä eri ideoita, vaikka käytännössä se ero on välttämättä hirveän iso. Mutta ne voi jossakin tilanteessa olla merkittäviä, mutta pieniä. Mutta just se, että uskaltaa välillä yhdistää vähän hullunkin kuuloisia ajatuksia. Toki jos me sitten todetaan, että se lentävä lautanen on teknisesti mahdoton toteuttaa, niin ehkä me sitten hylätään se. Mutta toisaalta voidaan katsoa, että ei hylätä ennen kuin me on testattu, että onko se mahdoton ja huono idea. Eli kannattaa olla ennakkoluuloton ja lähteä vapaasti myös yhdistelemään niitä erilaisia ideoita, myös sieltä omalta toimialan ulkopuolelta. Mitä te voitte oppia sieltä muilta aloilta, mitä te voitte lainata sieltä, millaisia yhdistelmiä, uusia juttuja voi syntyä. No, miten sitten käytännössä sitä ideaa voi kehittää eteenpäin? Et siellä on niitä ideoita, mutta mitä niiden ideoiden kanssa tehdään? No, sitten kun niitä ideoita on, niin pitää testata ja hakea tietoa. No, tiedonhaku on yleensä aika selkeä, eli haetaan tietoa, että onko se mahdollista teknisesti toteuttaa, mikä olisi vaikka kustannukset, onko niitä kohderyhmiä olemassa, kuinka laaja on se kohderyhmä ja mihin aikaan vuodesta kohderyhmä tekee mitäkin ja miten se käyttäytyy vaikka internetissä se kohderyhmä ja näin poispäin. Eli tiedonhakua kaikesta siihen omaan ideaan liittyen. Montako kilpailijaa on jo paikkakunnalla ja vaikka mitä. No testaamista ja kokeilemista. Eli sitten kun se idea on jo vähän konkreettisempi. Eli te pystytte esimerkiksi piirtämään tai tekemään sitä mainoksen, vaikkei sitä oikeasti vielä olisi olemassa. Ja pystytte menemään testaamaan sitä. Älkää testatko omalla äidillä, puolisolla, parhaalla kaverilla,
lähisukulaisille. Ne joko tykkää kaikesta, mitä te teette, tai ne vihaa kaikkea, mitä te teette. Ne ei ole luotettavia tietolähteitä missään tapauksessa. Ainoastaan, jos teidän kohderyhmän koko on yksi henkilö ja se on se puoliso, vanhempi, lapsi, paras kaveri, sitten te voitte testata sillä kohderyhmän edustajalla. Mutta muuten kokeilkaa, testatkaa ne ideat aina, jos mahdollista, semmoisella henkilöllä, joka voisi oikeasti kuulua teidän kohderyhmään ja jolla ei ole tarvetta miellyttää teitä, niin sanotusti. Eli joka antaa teille rehellisiä vastauksia. Hakeutukaa jotakin kautta juttusille niiden potentiaalisten kohderyhmän edustajien kanssa. Niitä voi aina lahjoa vähän jollain kahvilla tai suklaalla tai jollain pienellä. Ja jutelkaa. Mulla olisi tämmöinen idea, miltä kuulostaa. Mulla olisi tämmöinen paperinen mainos, minkä mä tein tästä mun konsulttituotteesta, mitä ei oikeasti vielä ole olemassa, mutta tein siitä sitten mainoksen. Miltä vaikuttaa? Eli testatkaa niitä ideoita ihan oikeiden ihmisten kanssa. Ja jututtaminen on hirveän hyvä keino. Muistakaa vaan antaa niiden ihmisten kertoa teille mielipiteenne. Älkää selittäkö liikaa omaa ideanne. Pyrkikää siihen, että ne teidän koehenkilönne kertovat teille. Ja sitten korva tarkkana ja ottakaa opiksi. Sen jälkeen haette lisää tietoa ja kehitätte edelleen. Mitä pitää muuttaa, mitä ne koehenkilöt teille vastas, mitä ne sano. Jos teillä on fyysisiä tuotteita, oli se sitten vaate tai joku tekninen laite, niin samalla lailla kokeilkaa. Eli rakentakaa prototyyppejä, testatkaa toimiiko ne, hakekaa taas niitä potentiaalisia käyttäjiä, asiakkaita, pyytäkää heitä kokeilemaan sitä. Ottakaa palautetta ja muokatkaa, jos tarvii muokata. Ja tarvittaessa kokeilette uudestaan. Ja tiedonhaku jatkuu. Tätä pitää toistaa riittävän monta kertaa, kunnes se on riittävän valmis, se tuote tai se idea. Ja tämmöiset protot, fyysiset mallikappaleet on tosi hyviä. Myös palveluista voi tehdä protoja. Eli esimerkiksi se, että te teette niin sanottuja valemainoksia, puette sen teidän idean mainoksen muotoon, vaikkei se vielä olisi olemassa. Tai sitten te järjestätte, jos teillä on tämmöisiä eräretkiä, niin otatte vaikka pienen palan siitä teidän palvelusta ja värväätte jostain jonkun puolituttavien joukon ja toteutatte sen teidän idean heidän kanssaan. Ja vastalahjaksi te saatte sitten paljon palautetta, mikä toimi, mikä ei, ja mahdollisesti jopa idean poikasia siihen teidän ideaan. Kyselyt on hyviä semmoisia ennakkovälineitä. Niitä on nykyään helppo tehdä sähköisesti ja vaikka erilaisissa somen ryhmissä laittaa sinne kyselyä, että hei, että tämmöistä on ajatellut, miltä kuulostaisi. Mutta kyselyiden haaste on siinä, että jos on vaikka ravintola, joka tekee asiakaskyselyn ja kysyy, että onko tilat viihtyisät ja vastaus on, että ei, niin mitäs sitten? Eli kyselyssä vastauksen saa vain niihin asioihin, mitä te hoksaatte kysyä. Joten te ette voi tehdä kyselylle tai niille vastanneille ihmisille yleensä lisäkysymyksiä. Eli kyselyt on semmoinen hyvä ensityökalu. Te voitte tehdä sen kyselyn. Sitten jos ravintola huomaa, että aika moni vastaa, että tilat ei ole viihtyisät, niin sittenhän se looginen seuraava askel olisi jututtaa niitä asiakkaita, että miten te parantaisitte näitä meidän tilojen viihtyvyyttä. Mikä näistä tiloista tekee mahdollisesti ei niin kovin viihtyisät. Eli että ei jäädä sitten arvailemaan tai todeta, että mönkään meni, vaan sitten reagoidaan ja sitten testataan niiden käyttäjien kanssa. Ja käyttäjäpersona on tässä hyvä väline. Se johdattelee teidät sinne jäljille, että keneltä te kysytte mielipidettä, kenen kanssa te testaisitte, mistä te löydätte niitä ihmisiä, jotka vastaavat sitä teidän käyttäjäpersoonaan, eli kuuluu siihen kohderyhmään. Pyrkikää testaamaan niitä ideoita niiden käyttäjäpersonan kaltaisten henkilöiden kanssa ja yrittäkää ajatella sitä teidän omaa ideaa sen käyttäjäpersonan silmillä. Eli yritätte eläytyä omaan käyttäjäpersoonansa, hänen ongelmiin, arvoihin, elämäntilanteisiin ja siitä perspektiivistä yritätte katsoa niitä omia ideoitanne. Mikä näistä teidän monesta ideasta sopisi parhaiten sille käyttäjäpersoonalle? Eli näitä idean kehittämisen välineitä on paljon. Netistä löytyy toki aina lisää, mutta ehkä semmoinen, että uskaltaa altistaa sen oman idean ne kohderyhmän edustajille on se kaikkein tärkein. Eli jututtaa niitä, hakea palautetta ja sitten reagoida siihen palautteeseen. Ja tässä taas muistutan, jos te juttelette 10 ihmisen kanssa ja 2 ei tykkää teidän ideasta, sillä ei ole mitään merkitystä, jos ne 8 muuta tykkää. Silloin todennäköisesti ne 2 ei kuulunut teidän kohderyhmään. Ottakaa opiksi, mikä heitä ehkä erotti siitä muusta kohderyhmästä, tai jättäkää vain huomiotta heidän mielipiteensä. Että jos riittävän moni tykkää, niin todennäköisesti se idea on ihan potentiaalinen ja mahdollinen, kunhan ne tykkää riittävästi. Eli jos tulee semmoista ihan ok palautetta, niin koittakaa muokata sitä ideaa niin, että tulisi vähän innostuneempaa palautetta. Koska jos se tuote on semmoista ihan ok, niin se ei välttämättä sytytä riittävästi. Ja vielä sen tässä mainitsen, että
jos jotkut ei tykkää teidän ideasta, niin se voi olla jopa hyvä merkki, jos muut sitten tykkää. Koska esimerkiksi kaikki suositut julkikset, joita eniten rakastetaan, niitä myös eniten vihataan. Eli jos riittävän moni tykkää ja oikeasti rakastaa teidän tuotteita, niin siellä on aina muutamia, jotka vihaa niitä. No koska se idea on sitten valmis? Sanoisin ensimmäisenä, että no ei ikinä, mutta idea on valmis siinä vaiheessa, kun te uskallatte viedä sen markkinoille. Eli kaikki ne tärkeimmät ominaisuudet on siellä kohdillaan. Ihan kaiken ei tarvitse olla vielä valmiina, ja se, että idean vie markkinoille, ei tarkoita, että sen kehittämisen voisi lopettaa siihen. Jos mietitään matkapuhelimia, niitä kehitetään koko ajan eteenpäin. Sieltä tulee ikään kuin aina niitä välimalleja vaan sinne markkinoille, ja seuraavassa mallissa on aina jotakin uusia ominaisuuksia tai värejä tai muuta. Ne on vähän niin kuin, että ei ikinä valmis. Toisaalta joku villasukka, koska villasukka on valmis, no siinä vaiheessa kun se sukka on valmis ja ei niitä innovaatioita ja uusia ominaisuuksia hirveällä tahilla tule, ehkä värit vaihtuu. Eli siellä sitä niin tuotekehitystä ehkä tapahtuu, mutta ne on aika pieniä tuotekehitysasioita. Älkää hautoko liian kauan sitä tuotetta siellä, että sen ei tarvitse olla täydellinen ennen kuin se viedään markkinoille. Esimerkiksi noin 20 vuotta sitten yritys nimeltä Google toi markkinoille tai saataville tämmöisen Google Mail-palvelun, joka oli beta-versio. Ja sen sai, jos tunsi jonkun, jolla se postilaatikko oli, hän pystyi kutsumaan sinut Google Mailin käyttäjäksi. Ja silloin tällä Google Maililla pystyi lähettämään ja vastaanottamaan sähköpostia. Siinä oli ne kaikki ominaisuudet, mitä siinä palvelussa oli. Sähköpostin lähettäminen ja vastaanottaminen. Ja kun Google totesi, että toimii riittävän hyvin ja ihmisiä kiinnostaa, niin he on hiljalleen tuoneet sinne lisää ominaisuuksia. Mitäpä jos tätä sähköpostia pystyisi järjestämään eri tavoin? Mitä jos täällä olisi chattia? Mitä jos täällä samalla sähköpostitunnuksella voisi kirjautua myös muihin palveluihin ja näin poispäin? Eli kun ne tärkeimmät ominaisuudet on valmiita, niin viekää markkinoille. Ekoille asiakkaille te voitte ehkä sanoa, että tämä on vielä vähän vielä hiotaan, saatte sen takia pikkasen alennusta ja kun autatte meitä kehittämään eteenpäin. Mutta että sitten kun se on riittävän toimiva, niin viekää se markkinoille. Eli vaikea sanoa, koska idea on valmis, että sitten kun te kehtaatte päästää sen käsistänne. Ja senkin jälkeen kehittäminen jatkuu. No mikä on sitten, voisiko sanoa, valmiihkon idean tärkeitä ominaisuuksia? Sitten kun idea on sillä tasolla, että te pystytte määrittämään sen idean arvolupauksen, niin sitten on jo hyvä juttu. Toisaalta joskus on hyvä määrittää ensin se arvolupaus ja kehittää sitä ideaa sitten sen arvolupauksenkin avulla eteenpäin. Eli arvolupaus kuvaa tiiviisti ja ytimekkäästi, mitä asiakkaan tai käyttäjän mielestä arvokasta olet heille tarjoamassa. Ja toistan, mitä asiakkaan tai käyttäjän mielestä arvokasta. Ei teidän mielestä, vaan asiakkaan tai käyttäjän. Miksi mä jankkutan tätä nyt ihan hirveästi? On se, että aivan liian usein tuotteista, palveluista kerrotaan sellaisia asioita, jotka kiinnostaa sitä yritystä itseään, mutta ei niitä kohderyhmiä. Ja se arvolupaus on ratkaisu ongelmaan, tai se täyttää muita kohderyhmälle merkityksellisiä tarpeita. Et jos se kohderyhmä ei tunnista sitä tarvetta, niin voi olla, että joudutte myös kertomaan sen tarpeenkin sille kohderyhmälle, mutta sen pitäisi olla kiinnostava sen ratkaisun. Ja jollakin lailla sen pitäisi ikään kuin kyetä vastaanottamaan se tarjottu ongelmakin sen kohderyhmän. Mutta keskittykää siinä arvolupauksessa siihen asiakkaan käyttäjän näkökulmaan. Ja se arvolupaus, siinä voidaan vedota esimerkiksi uutuusarvoon, tehokkuuteen. Tämä on tehokkaampi tietokone kuin ne kaikki muut vanhat. Tämä tehostaa teidän ajankäyttöä, säästää teitä aikaa, kustannussäästöön, tämä on hirveän paljon halvempi, riskien vähentämisen. Tämän avulla auto ei enää koskaan hajoa, ja jos se hajoaa, niin saatte uuden tilalle. Ja mukavuuteen, käytettävyyteen, siihen, että miltä te näytätte toisten silmissä ja näin poispäin. Eli siinä voidaan vedota tosi moneen asiaan siinä arvolupauksessa, mutta olkaa riittävän konkreettisia. Esimerkiksi se, että tämä on laadukkaampi kuin kaikkien muiden tuotteet, ei kerro kellekään yhtään mitään. Harva yritys kertoo myyvänsä laaduttomia tuotteita, että me myydään ihan täyttä skeidaa. Eli olkaa riittävän konkreettisia. Mitä se tehokkuus vaikka tarkoittaa? Mitä se ajansäästö tarkoittaa? Että onko se 5 vai 15 minuuttia se ajansäästö? Autamme sinua säästämään 15 minuuttia työmatkoissa joka päivä. Autamme sinua tehostamaan kuntoiluasi 10% jokaisen lenkin aikana. Tämä on huomattavasti mukavampi ja auttaa sinua nukkumaan tosi paljon paremmin. Ja selkäkään ei tule kipeäksi. Eli riittävää konkretiaa, ei vaan semmoisia yläpilvilaadukkaita ja mukavia ja parempaa ja kivempaa, vaan miksi, millä tavoin. Ja taas asiakkaan näkökulmasta. Eli kun idea on riittävän valmis, tiivistäkää se ydinajatus siitä arvolupauksen muotoon.
Koska tämän ympärillä te pystytte sitten alkaa miettimään esimerkiksi sitä viestintää ja markkinointia, mitä te kerrotte siitä sille kohderyhmälle ja mitä siitä teidän tuotteesta pitäisi välittyä sille käyttäjälle, asiakkaalle. Kiitoksia.